Anteeksi, Arkadian katu, etten käänny oikealle, Arkadian katu. Otan mä sen. Ei tarvitse niitä katsella. Se on päätetty.
mitä tapahtuu? Saatana. Eh. Joku perkele. Joku uka puka. Tuolla kun on pommitettu, niin tuossa sillassa on tommosia mennyt aa rikki, niin se on siitä niitä korjattu. Voi voi. Eks tää nyt perkele? Ai se on tämmönen, saatana joo. Hakaniemen kauppahalli tuossa. Haluatko kauppaa? Ei, se on auki. Mm. Tämä en tiedä vaikka olisi. Ei ainakaan sinne ketään mene. Mm. Siellä on kaikkea hyvä ruoka. Ei oo. Ei.
Ota, mikä ei vielä toimi. Suomen peli, kun kaikilla on noin Suomi-fanijuttuja päällä. Olympiastadion.
Thank you.
vielä auki. Oletko Milena ensin H.M. ja katsoinko Aleksi vielä olemassa? Thank you.
No kurkku vähän tummaa. No niin. Tup, tup.